Niin kuin tämä video jatkuu, niin tuossa huomasin, että tapahtui semmoinen moka. Eli kun mä teen aina näihin tämän videon ja audion erikseen, niin unohtui sen audion tallentaminen. Eli jos tuossa tuo kameran soundi on kolkko, niin mä en voi sille mitään ja yrittäkää kestää. Eli siinä tulee hieno kylpyhuone soundi tuohon audioon. Sori. Joo, tosiaan Tarmo otti yhteyttä ja hänellä on tämä idea, että tai oli tehnyt sävellyksen tähän Hei Juhannus tekstiin ja kysyi, että jos mä olisin käytettävissä siihen, niin kuin, että tulkitsisin sen, ja sitä vähän niin kuin sumplittiin sitä, että miten sen voisi tehdä. Ja tuossa oli nyt moderni tuotantotapa siinä mielessä, että minä mun studiossa lauloin sen ja soitin, ja sitten Tarmo tuottajana meni toisen studioon, jossa liitettiin sitten sinne haitaria ja viulua, ja sitten vei ton itse masteroitiin, ja sitten Ilkka sai niin kuin valmiin tuotteen, ja se päätyi sitten siinä kohtaa 2012 myöskin sinne juhannukseksi oli niin kuin nopeasti saatu valmiiksi ja oli eri kanavilla. Mä en tiedä, nyt mä oon huomannut vaan, mä en tiedä mistä se johtuu, mutta Spotifyssa esimerkiksi ei pysty sitä enää kuuntelemaan, että videoversiona se on, en tiedä, no toivottavasti pysyy, että ei sieltäkin se niin kuin poistu. Musta se on aika hieno tämmöinen historiallinen tapahtuma siinä mielessä, tavallaan mulle semmoinen tosi hieno asia, että on voinut olla tommosessa mukana. Niin sanoa, että mä en tiedä, se voi johtua se, koska jossain vaiheessa mä näin, että toi Ilkka luopui noista siitä jotenkin levyyhtiötoiminnoista, tai siinä jotain tapahtui, eli kun tää julkaistiin AXR Musicin kautta, ja Alba Trossi kustannus oli siinä niin kuin mukana. Et siinä on voinut jotain tämmöisiä, nämä on kaikki tämmöisiä tekijänoikeudellisia juttuja, että mulla ei niin kuin niihin tekijänoikeuksiin ole siinä mielessä mitään. En ole sen kanssa tekemisissä, eli se on niin kuin kirjattu Ilkka Vainion teksti ja sitten Tarmo Veijosen sävellys ja sovitus. Eli mun ei siinä mielessä mä oon ollut vain artisti, mutta se liittyy tähän 2012 vuoteen, että siinä on ollut tämmöisiä kaikenlaisia niin kuin profiloitunut, itse aloittanut tavallaan nollasta tai nollan alapuolelta niin kuin profiloimaan sitä omaa juttua tähän akustiseen puoleen. Sitten on ollut tämä Hei Juhannus juttu, sitten on ollut se videosarja, sitten on ollut 3 kuu ja sitten on ollut 4 Trubadurin kanssa tätä kirjastohommaa ja tavallaan pitämään itsekin niin kuin tommosin paikkoihin ja tähän koko lauluntekijä skeneen niin kuin siinä mielessä tutustuin, että kävin erilaisissa paikoissa esiintymässä, ja se oli siinä kohtaa oli tosi aktiivista toimintaa, eli tämä akustinen buumi oli ihan selvästi havaittavissa. Mä en nyt tiedä, mikä se tilanne nyt on, mutta nämä on mun mielestä, nämä akustiset jutut muutenkin, niin ne on semmoisia intiimejä. Ja tavallaan siinä ei ole semmoista rajoitusta niin kuin sen suhteen, että niillekin ihmisille, jotka ei nyt halua tuolla ravintolassa notkua tai metelissä olla, niin pääsee niin kuin siihen tai yleisön kanssa pääsee niin kuin kommunikoimaan suoraan ja on lähellä yleisöä, ja se siitä on riisuttu semmoinen kaikki muu teatraalisuus niin kuin pois, eli saa semmoista välitöntä feedbackia ja tavallaan se semmoinen rima poistuu, eli ei esitetä mitään nyt pop-tähteä siinä mielessä, vaan niin kuin lauluja.
Eli tämä on enemmän koen, että tämmöistä niin kuin kulttuuria siinä mielessä. Joo. Tässä mä kävin biisit läpi. Toistetaan vielä tuttu mies, oot mulle totta. Oot mulle totta on yksi pidettyimmistä kappaleista ja tubestahan löytyy kaksi eri versioa. Ja se on ollut oot mulle totta myös niissä koulutuissa ja se on siellä tubessa on se originaaliversio, joka sitten myöhemmin myös yhdessä toisessa yhteydessä julkista niin kuin tämmöiseksi levyformaatiksi tai albumiformaatiksi. Pidetään hauskaa vaan, joka on yksi mun suosikkeja, vaikka se on niin kuin, siinä on tavallaan tämä rankempi sanotus. Kaiken anteeksi antaa kysymustasukkaisuus. Viides vuoden aika pohjoiseen, ihan sama piikkimatto. Kyllä sä tiedät sen MRS. Piikkimatto on myöskin, siitä voisi kertoa vielä tarinan, on silloin myös tarjonnut sitä tämmöisiin biisikilpailuihin ja se on ollut ihan lähellä sitä, että se on mennyt läpi, mutta sieltä sitten yksi näistä tuomareistakin otti yhteyttä ja kertoi sitten tämän hyvän ja huonon uutisen, että olit aika lähellä, mutta ei sitten kuitenkaan. Ja se yksi syy oli siihen, että ne ajattelivat, että tässä on jotain, tämä liittyy johonkin tämmöiseen huumejuttuihin, mutta ei todellakaan. Toi piikkimatto ensinnäkin tulee siitä, silloin kun mä tulin Suomeen, se villitys oli mennyt jo ohi, mutta oli piikkimatto, eli sä voit ostaa piikkimatto ja sen päälle sitten laittaa sun rangan ja saat itse rennoksi ja sen mä sit hommasin. Ja se piikkimatto, se tuli ihan tommosesta. Ja sitten siihen on ympännyt mun yhden mieliartistin, joka mä koen, että tämä rentoutus ja tämä kaikki tämmöinen, se niinku, sitten tuli tämmöinen assosiaatio. Nämä on vähän kaikki tämmöisiä, mistä ne assosiaatiot tulee ja mitä ympää mihinkin ja mitä jättää pois, mutta siihen tuli tämä Sade. Eli Sade, tämä soul-laulaja tai no, souliksi sitä voi sanoa. Ja mitä itsekin on tosi paljon kuullut ja sehän on semmoista tosi softia, rentoa musiikkia ja mikä on siinäkin, jos ajattelee laulujen näkökulmasta, niin hän on tehnyt silloin varmaan 80, olisiko se ollut varmaan 80-luvulla tehnyt biisejä, jotka edelleen soi ja on niin kuin ihan omassa klassikkosarjassaan. Eli tämä piikkimatto on myös yksi näistä pidettyimmistä, ihan sama, joka silloin sinkkuna tuli, oli Grande Recordsin se ihan ensimmäinen julkaisu, eli edellisenä vuonna. Tässä on tehty uudelleen versioita vähän pidemmälle tuotettu, mutta on vähän niin kuin erilainen. Ja mä en tiedä, jos tässä nyt sanot, kummasta nyt itse tykkää. Molemmassa on puolensa, eli tavallaan se originaali, siinä on tietysti ollut se vahvasti silloin se tunne, se just kun kaikki on uutta ja näissä on sitten, että kun uudelleen tekee, niin se muuttuu tavallaan. Ja sitten jos on joku tommoinen vahva teksti, niin kuin siinäkin, niin se ongelma on just siinä. Eli miten elää tai miten tulkitsee sen sillä tavalla. Ja näissä monissa, mitä mä oon itsekin huomannut, jos on sitten vahva teksti, se voi sitten jonkun semmoisen itsessä semmoisen jonkun jutun, koska siinä on niin paljon semmoista totta, aina sitä tiettyä pistettä tavallaan provosoida. Ja sitten moniin lauluihin itsellä tulee sitten semmoinen vähän, että rupeaa niitä karsastaa, koska se on niin kuin, voi olla henkisesti niin kuin vaikeeta. Eli tavallaan tämmöinen, sanotaan pop-rallattelu siinä mielessä, se on paljon helpompaa, se ei rasita sitä semmoista psyykettä niin paljon. Eli jos nyt ajattelin, kun puhun aikaisemminkin, että esittää romanttista tai roistoa tai tämmöistä, niin kumpi sitten niin kuin rasittaa sitä psyykettä enemmän, tavallaan ne ääripäät aina. Eli kun on niitäkin juttuja ollut, että jotkut näyttelijät
sen roolin jälkeen ne ei niin kuin pääse siitä roolista ulos. Et tässä musiikissakin voi olla joskus semmoisia juttuja, että jos on ottaa liian todesta tai sillä tavalla eläytyy siihen, niin jää niin kuin rooli päälle. Joo, musta tuntuu, että mä sain tähän nyt tämän ytimen tähän Kuume-albumin tiimoilta, ja tässä on tosiaan alkanut tää, että jos ajattelee siinä mielessä ensimmäinen akustinen soloalbumi ja sitten uusi tyyli. Ja työryhmänä ollut tosiaan Pete tässä mukana ja itse sitten tämän suunnitellut ja tämmöinen 3 kuukauden työmaa siinä mielessä on saanut nämä kaikki asiat niin kuin reilaa. Ja tässä on samaan aikaan ollut tämä nettisysteemi tullut vahvaksi, eli on samaan aikaan ollut heti digitaalinen jakelu ja tämmöinen. Ja, vaikka tämä nyt piti tuostakin sanoa, kun nämä aina tulee tämmöisiä villityksiä, tämä on siinä mielessä myöskin selfie ollut, ja siinä kohtaa nyt ei puhuttu mistään selfeistä. Eli siinäkin kohtaa olen ollut aikani edellä. Ei muuta kuin voikaan hyviä ensi kertaa ja seuraava.